Moi Alpessakerland! Mulla on sulle tosi hyviä uutisia, mutta myös hirveitä uutisia. Anteeksi, että tässä näin mitään. Mulla on sellainen asia. Eli mä löysin sen Tanskan dogin. Itse asiassa se on tässä se Tanskan doggi. Tää on vähän nyt huono tää mun kameran laatu. Mut kuitenkin tämmönen. Täällä on kolmiopilat silmissä ja tämmönen. Sininen magneetti ja joo. Tämmöinen tän söpö. Mun mielestä tosi ihana söpö. Ja toivottavasti voit sit vaihtaa mun kanssa. Mä toivon sitä niin hirveästi. Ja joo. Ei mulla sit muuta ollut. Moikka!